Hei, olen Janne Bark Suomen Electrolink Oy:stä. Etsimme nyt lisää vahvistusta myyntitiimiimme. Olemme moderni ja tehokas ja ketterä yritys, joka myy sähkökomponentteja ja laitteita Suomen ja Ruotsin teollisuudelle. Viennin osuus myynnistämme on noin 20%. Toimistomme ja varastomme sijaitsee Espoon keskuksen lähellä, hyvien liikenneyhteyksien äärellä. Toimistolla meitä on tällä hetkellä 6 ja meillä on aina rento ja ystävällinen ilmapiiri, johon on helppo tulla mukaan. Olemme toimineet jo 21 vuotta ja toimintamme on jatkuvasti kasvanut ja etsimme nyt vahvistusta tekniseen myyntiimme. Toimimme business to business alalla, joten neuvottelemme suoraan teollisuuden suunnittelijoiden ja ostajien kanssa ja etsimme yhdessä heidän kanssa oikean ratkaisun tai tuotteen. Tyypillinen työpäiväsi on yhteydenpito asiakkaisiin ja toimittajiin, puhelimitse ja sähköpostilla. Tuotteemme ovat korkealaatuisia ja välillä aika lailla teknisiä, joten työssä onnistuminen vaatii koulutusta, joka tapahtuu toimittajiemme luona Keski-Euroopassa. Sinulle annetaan valmiit asiakkuudet ja projektit, josta on käytännössä helppo jatkaa. Lisäksi mietimme yhdessä, mitkä voisivat olla uusia potentiaalisia asiakkaita ja suunnittelemme yhdessä, miten toimimme. Voin taata, että työ on mielenkiintoista ja sopivan haastavaa. Tärkeää meille on, että teemme työt tiiminä. Mietimme yhdessä uusia strategioita ja keskustelemme yhdessä eri vaihtoehdoista. Tule mukaan kasvavaan kansainvälistyvään firmaan. Tarvitsemme osaamistasi ja panostustasi. Kiitos ajastasi.